Liigaottelu Mikkelissä Kalevan kankaalla Ikioma Areenalla. Jukurit Pelicans hetki sitten päättyy vierasjoukkue Pelicansin 1-4 voittoon. Pöydässä Tommi Niemelä, Olli Jokinen, Hölö. Minkä sellainen kisa tänään nähtiin? Täytyy olla tosi ylpeä ja tyytyväinen meidän joukkueen esitykseen tänään. Kypsä peli ja oikeastaan sen tyylinen, mitä toivottiin ja haluttiin pelatakin tänään. Tiedetään totta kai, miten laadukas kamppailu- ja luistelujoukkue Jukurit on ja ekassa pelissä Lahdessa, niin ei jättänyt paljon saumaa meille, niin totta kai siinä oli kova halu pystyä siitä parantamaan ja muutenkin niin kuin peliä parantaa, mitä me ollaan onnistuttu nyt tekemään. Niin tänään oli hieno ottelu meidän joukkueen, että olikin nuora Jussi tietysti ihan loistava maalissa tänään taas ja piti joukkueen pysty siinä vaiheessa, kun piti pitää. Mutta tosi tyytyväinen meidän koko jengi. Vähän runneltu joukkue, vähän äijää, vähän uusia äijää aina silloin tällöin, mutta se on sitä, mitä se tällä hetkellä on. Et jatketaan matkaa eteenpäin. Torstaina mennään taas ja sitten taas lauantaina. Mutta minkälaisella reseptillä tänään tänne läksitte? No totta kai, siis kun tiedetään, että vastustaja on yksi liigan parhaita riistojoukkueita, niin jos me pystytään pakottamaan heidät hyökkäämään 60 metriä, niin me tiedetään, että silloin heillä on vaikeampaa ja me ollaan niin kuin vahvoilla. Ja jos pystytään pakottamaan heidät puolustamaan pitkiä pätkiä, niin viedään pois sieltä niin kuin vähän vahvuutta ja sitä kautta sitten ollaankin ehkä itse niin kuin enemmän kiekossa. Et se oli meidän semmoinen lähtökohta tähän otteluun ja pitkiä pätkiä ehkä onnistuttiinkin siinä tänään. Ja siinä tänään 3 pistettä Lahteen. Kiitos Hölö. OJ, minkälaista jatkusta? Tietysti onnittelut ensi Pelicansille. Mun mielestä parempi joukkue voitti, ei ollut epäilystäkään. Meillä vähän sukkasilla pelaamista. Sellaiset voittavat asiat, mitkä on isoja asioita, pystytkö voittaa viivoja, jääkö kiekot keskialueelle matkalle, miten kamppailet, pysähdytkö kamppailuun. Onko pelkkä mailakamppailu, siirtyykö kroppa perää vai jäädänkö sohi sieltä ulkokehältä mailalla, niin me ei oltu ihan ytimessä, että aika sukkasillaan pelaamista ja ajoittain ihan tietysti hyvää, mutta sitten kyllä monta sellaista tilannetta olisi kyllä pystytty paremminkin pelaamaan. Totta kai peli on aina suhteessa vastustajan, kuten mä oon monta kertaa tänäkin vuonna sanonut ja Pelicans oli hyvä sit niissä asioissa. Pystyi voittaa kamppailut, varmaan aika erä 70-30 kamppailut heille, että ei ole tollassa mankelissa niin sanotusti oltu, että noin paljon hävitään. Ja yleensä jos sä teet noi pelin perusasiat hyvin ja huolellisesti, niin yleensä se joukkue voittaa. Jotenkin vaikutti, että tänään oli oma kiekollinen pelaaminen, niin oli vähän semmoinen hätäisen olosta. No, sinähän sen sanoit. Joo, mutta mites taas minkälaisella reseptillä päivästä, niin Hölölle, niin mikä oli jutun juoni matsiin lähdettäessä? No kyllä, me pelaajille sanottiin, että tämä on aivan eri peli kanssa kuin 3-4 viikkoa sitten, kun pelattiin. On voittanut 4-5, nyt 5-6 CHL mukaan lukien siihen pelanneet hyvää jääkiekkoa, että kyllä me niin kuin lähdettiin hakemaan sitä jatkumoa siitä lukkopelistä. Pelistä ei niinkään peilattu sitä niin paljon, että mitä tehtiin Pelsui vastaan viimeksi. Sellainen meidän pelillinen identiteetti, niin se ei näkynyt tänään. Se on varmasti vastustajankin hyvyyttä myös, mutta kyllä meillä ihan selkeä pelisapluuna on melkein ihan sama, ketä vastaan me pelataan. Että totta kai kunnioitetaan vastustaja aina ja yritetään ottaa heidän jutut pois, mutta kyllä siellä Hölölläkin tänään taisi uusi kontrolli olla, että kyllä nämä valmentajat kumminkin tekee uusia juttuja ja uusia pelijuttuja tulee ja niin pitää sitten pystyä reagoimaan, mutta ei tätä peliä systeemeillä tänään kumpikaan joukkue voittanut. Että tämän joukkueen voitti se, joka voitti enemmän kamppailuja, pystyy uhrautumaan enemmän, blokkailee paljon laukauksia ja pystyvät puolustamaan paljon tiiviimmin kuin me. Tänään Pelicansille 1-4. Onnittelut vielä Hölö ja kiitos herrat tästä illasta. Kiitos.